aikana. Otetaan koneet täältä heinikon keskeltä. Hiljainen hetki. Itiikat syö jo heti. Ei vielä enemmän olisi pitänyt. Kunhan ei vaan olisi akku vähissä. Takimmaisella pellolla meillä on vähän tarkoitus sille jotain hauskaa tehdä, niin käyn sitten niitä heiniä hakemassa. Pitää sieltä parkkipaikan luotakin, niin saa heiniä pois. Monepäivähän on 9.7. sunnuntaina, kello 10 alkaen. Moni sitä kysyy. Kyllähän täällä videolla toitotellaan. En mä missään lehissä, kun ei ole mainosteltu. Siellä on hienoja pilviä. Vähän niin kuin ukkoskoulussa, mutta ei se tänne. Vähän satoo tuolla, kun oltiin lavalla päivällä. Mutta ei tota sen enempää. Onko takkeet on jo tullut? Kohta on tati. Ihanaa. Ja huulokki oli tänään ja sevelokki oli myös. Kävivät sinä kanojen kanssa syömässä. Ja ajan tälleen hiljakseen.
ihan kuin ratsastaa Suomen hevosella. Tää on sellaista rentoa. Tää ei ole sellaista niin kammottavaa kuin monilla muilla laitteilla. On hyvin rentoa, kiva. Pääsä yli mun Boltilla tonne kentälle. Innostu pukkailemaan, että ei se Suomen hevonen aina on niin rauhallinen. Yhden kerran tuli tamma vastaan ja joku likka sitä raattasi. Ja mie olin Sepeenä, joka siis oli minun Suomen hevonen. No, Sepeä oli sitä mieltä, että hän lähtee tamman perään ja heitti minut oijaa siellä. Se Peekillä oli hyvä tyyppi, sillä oli huumorintajua. Sieltä jos me varmaan tehdään, me varmaan tuota alusta otan hevosille vähän. Tää mennä arsiloon ja kysyy, että pitäisi mun tällä haravojella. Saatan tota laittaa. Tällainen, eikö tuo riitä mitä minä äsken harasin? Artta on tyytyväinen. Artta on tyytyväinen.